temppukamppailussa alkulämmittelyt vedetään musan tahtiin. Ja tärkeä pointti, että lapsia ei kielletä, jos mitään vahinkoa ei ole sattumassa. Tähänkin nyt tuli vähän palloa mukaan ja välillä tehdään kuperkeikkoja ja mitä nyt sattuukaan. Sitten pikkasen tasajalkahyppyjä ja aikuisille samalla hyvä vatsalihastreeni. Sitten kiipeltiin tonne ylös ja onpa siellä rohkea vilkutus meidän nämä 4-6-vuotiaat niin vetelee jo kuperkeikat aika komeasti ja tämä nyt on ihan perustaitoja kaikille urheilijoille. Sitten vähän kontakteja, otetaan tuommoisia erilaisia potkuja, liikkuvuutta ja sieltä tyyli on vapaa ja kamppailulajeissahan se murskaus on se kuninkuuslaji ja tässä nyt sitten yhdistettiin tämä murskaus näihin kontakteihin ja nämä kontaktithan on varmaan jokaiselle jääkiekkoilijalle ja jalkapalloilijalle aika tärkeitä juttuja sitten pikku kisa, onko teillä siivottu ikinä näin reippaasti paikkoja, epäilempää. Ja painiha alkaa aina läpsystä, tämä on tärkeä juttu, näitä juttuja ei tehdä muualla kuin salilla. Ja sitten opetetaan lapset siihen, että ei muuten painita tai tönitä, kun silloin kun le siihen leikki on lupa. Ja sekin alkaa vaan siitä, että molemmat sitä haluaa ja sitten kädet yhteen jos saat futari, niin kommentoi tähän loppuun, onko sun kamppailuvoimataidot kunnossa.